Tervehdys vartin katsojat ja kanssasijoittajat. Pureudutaan tässä vartin erikoisjaksossa Suomen talouden kuulumisiin. Talous käy pikkutaantumassa ja jatkaa sitten tutulla hitaan kasvun uralla. Rakennussektori on lamassa, mutta pörssin sektorilta voi löytyä mielenkiintoista poimittavaa. Synkkyyden lisäksi tuo videolla myös valopilkkuja Suomen taloudesta. Pitkän aikavälin talouskasvu vaatii kuitenkin päättäväisiä toimia poliitikoilta, joiden varaan ei välttämättä kauheasti uskolla laskea. Tuttuun tyyliin pyydän peukuttamaan videota, se piristää mieltä sekä algoritmeja. Viime viikkoina eri pankit ja instanssit ovat julkaisseet talouskatsauksia ja ennusteita Suomesta ja tehdään tosiaan tässä vartissa niistä pieni synteesi. Ennen kuin hypätään aiheeseen, niin pieni huomio osakesijoittamisen näkökulmasta Suomen talouteen. Helsingin pörssillä ja Suomen taloudella on hyvin rajallisesti tekemistä keskenään vaikka toisen sitä helposti ajattelisi. Molemmat myrnii, mutta toisistaan riippumatta. Katsotaan vaikka meidän kymmenen suosituimman pörssiyhtiöiden liikevaihdon Suomi-osuutta. Suomalaisten suosituimman osakkeen Nordean liiketoiminnan tuotoista reilu viidennes tulee kotimaasta. Nokialta arviolta alle puoli prosenttia. Fortum saa reilu 70 prosenttia tuotoistaan pohjoismaista, en valitettavasti saanut tarkemmin selville, mikä Suomen osuus on. Kansanosakkeista Elisalle ja Finnaarille Suomen meno on tietysti kriittisempää. Suurilla yhtiöillä on Suomessa tuotantoa, tuotekehitystä ja pääkonttorit, joten osaavan työvoiman saatavuus sekä myönteinen investointiympäristö ovat tietysti tärkeitä. Palataan niihin vielä ihan lopuksi. Kun mennään taas pienempien pörssiyhtiöiden joukkoon, korostuu Suomi päämarkkinana tai jopa ainoana toimintaympäristönä. Sellaisille yhtiöille Suomen talouden pitkän aikavälin kehitys on tietysti kaikki kaikessa. Helsingin pörssin yleisindeksiä liikuttaa kuitenkin nämä suuryhtiöt, joten pörssi seuraa enemmän maailmantalouden menoa. Käsittääkseni noin kaksi kolmasosa meidän pörssifirmojen myynnistä tulee Euroopasta, jota leimaa myös vaimea talouskasvukuva. Kiina on monelle yhtiölle tärkeä markkina. Esimerkiksi koneen liikevaihdosta kolmasosa, Valmetilla vajaa viidesosa, UPMllä noin 10 prosenttia, Wärtsilällä kahdeksan liikevaihdosta tulee Kiinasta. Tämän takia nostan Kiina-uutisia niin aktiivisesti esiin varteessa. Sitten aiheeseen. Kuten kaikki varmaan tietävät, Suomen talous jäähtyy tai hengailee taantuman kaltaisessa olotilassa tällä hetkellä. Taantumaksi määritellään tilanne, missä bruttokansan tuote laskee kaksi kvartaalia peräkkäin. Jos muutoin puhutaan talouden taantumasta, niin rakentamisen alalla puhutaan oikeasta lamasta, mutta muutoin tilannehan ei ole toistaiseksi niin synkkä. Bongasi Mariannen tuoreesta makroesityksestä valtiontalouden tarkastusviraston lämpökartan Suomen taloudesta. Kuten näkyy, ainoa mikä punoittaa kuumana on inflaatio. Muutoin erityisesti rakentamisen ja teollisuuden luottamus ovat murentuneet. Tätä lämpökarttaa voi myös katsoa yhdistelmäindeksinä, joka läimäisee nuo lukuisat kategoriat yhteen. Sen perusteella Suomen talous sukeltaa kuin finanssikriisissä konsanaan ja nyt mennään 2010-luvun talousanemian tasoilla. Suomen Pankin ja Danske Pankin ennusteet povaavat talouden käyvä lievässä taantumassa tänä vuonna ja palaavan sitten tuttuun hitaan kasvun uraansa. Dansken ennuste tarkoittaa 0,2 prosentin bruttokansantuotteen laskua, Suomen Pankin ennuste 0,4 prosentin laskua vastaavasti. Ennustettu lasku ei ole suuri, mutta Suomen talous kasvaa lähivuosina ehkä vajaan prosentin joten tällainen prosentin kymmenyksienkin takapakki on ihan oikea vastoin käyminen. Nordea vuorostaan ennustaa Suomen talouden polkevan paikallaan tänä ja ensi vuonna, ei taantumaa, mutta ei kasvuakaan. Inflaation Nordea ennustaa ensi vuonna painuvan jo sivistyneeseen 2 prosenttiin. Taantumaennusteita vasten Suomen Pankin suhdannekuvaaja on tähän asti kehittynyt positiivisesti, mikä alleviivaa jälleen taloustilanteen rosoisuutta. Toistaiseksi työllisyystilanne on pysynyt suomalaisittain vahvana. Työttömyysaste on reilu 7 prosenttia. Työllisyysaste, eli kuinka iso osa työikäistä käväisee töissä, hipoo 80 prosentin raja pyykkiä, Työmarkkinan suhdeiden huippu on jäänyt kuitenkin taakse, sillä avoimien työpaikkojen suhde työtä hakeviin työttömiin on laskussa. Kuten sijoittajat ovat varmasti huomanneet, monet pörssiyhtiötkin ovat ilmoittaneet tehostamistoimista ja työpaikkojen vähennyksistä. Suomalaisittain työmarkkina on kuitenkin edelleen kireä, sillä kolmea työtöntä kohden on yksi työpaikka. Työvoima ei taida kuitenkaan hienosti ilmaistuna kohtaan tuo työpaikkojen kanssa, eli työttömien osaaminen ei vastaa avoimia työpaikkoja. Vahva työmarkkina tukee palkkojen nousua, koska samalla inflaatiopahti hidastuu, kasvaa suomalaisten ostovoima jälleen. Suomalaisten reaaliansiot, eli kuinka paljon oikeasti eurolla saa kaupasta tavaraa kotiin, romahti inflaatio- ja energiakriisin myräkässä finanssikriisin tasoille, mutta juhlanaihe on, että reaaliaansiothan ovat kääntyneet taas kasvuun. Tämän pitäisi tukea kotimaista kulutusta. Toisaalta palkkainflaatio nakertaa pörssiyhtiöiden kannattavuuksia. Esimerkiksi Inderesin tuoreesta IT-palvelusektorikatsauksesta, missä on mukana muun muassa Kofore, Vitted, Siili ja Vinsit, selviää, miten kiristynyt kilpailu asiakkaista painaa hintoja samalla, kun palkkakustannukset nousevat henkilöstöintensiivisessä koodaribisneksessä. Asiantuntija pörssiyhtiöiden, kuten näiden devaajatalojen, voi olla vaikea viedä asiakashintoihinsa kohonneita palkkakustannuksia. Täten niiden kannattavuudet kärsivät. Suomalaisten kuluttajaluottamus on elpynyt energiakriisin syöväreistä, joskin se on edelleen heikko. Vaikka tällaisten makroindikaattorien perusteella toista luulisi, menee kotimarkkinafirmoista kuitenkin finnaarilla ja ravintola rypäs noholla lujaa. Suomalaiset reissaavat ulkomailla ja käyvät istumassa iltaa ravintoloissa, vaikka samalla valitellaan apeita talousnäkymiä kuppien äärellä. Inflaatio vähentämä ostovoima karrikoidusti kohdennetaan ravintola-iltoihin ja sen sijaan taulutelkkareita haetaan vähemmän verkkokauppa.comista. Vaikka talous näyttää huonolta, on pörssiyhtiöiden seassa aina voittajia ja häviäjiä joka ympäristössä. Korkojen nousu ja asuntojen hintojen lasku on saanut pirun maalajat hyppimään seinille. Toistuuko 90-luvun laman taloustragedia? Se tuntuu edelleen toivan kansallisessa muistissa mittatikkuna heikkoille ajoille. Tähän mennessä asuntojen hinnat ovat pudonneet noin 10 prosenttia. Suomalaisilla on Suomen Pankin mukaan noin 107 miljardia euroa asuntolainoja, josta alle 10 miljardia sijoitusasuntoihin. Kuten kaikki tietävät, suomalaisten lainat ovat enimmäkseen sidottu lyhyisiin korkoihin, euriporeihin, jotka ovat loikanneet hetkessä 4 prosenttiin. Kotitalouksien korkorasite siis kasvaa. Hyvä uutinen kuitenkin on, että eniten velkaa on kotitalouksilla, joilla on myös eniten kantokykyä sille velalle. Suurin osa velasta on suuri tuloisten suomalaisten harteilla. Toisekseen suomalaisten nettokorkomenot olivat Suomen pankin arvion mukaan vuonna 2022 noin 2 tuloista. Vaikka ne eittämättä kohoavat vielä olettavasti hieman, vei nettokorkomenot 4 prosenttia suomalaisten tuloista 90-luvun lamassa samalla kun talous oikeasti romahti. Suomalaisille kertyi myös korona-aikana ekstra säästöjä, jotka ovat auttaneet selviämään yli näistä vaikeammista ajoista. Toistaiseksi maksuvaikeuksia on ilmaantunut hyvin vähän, mikä ei viittaa asuntojen pakkomyyntien alkamiseen. Vaikka varmasti nähdään yksittäisiä taloustragedioita, ei suurella osaa suomalaista pitäisi olla hätää korkeampien korkojen ympäristössä. Mainitteko vielä kolikon toinen puoli, mikä tuntuu usein unohtuvan, että toisen korkomenohan on tietysti toisen tuloa, joten pankit kuten Nordea nauttivat nykyistä tilanteesta. Kuten tykkään toistella, jokaisessa tilanteessa on voittajansa. Sijoittajan pitää voivottelun sijaan etsiä ne voittajat ja mieluummin ne muita. Niin ja suomalaisilla on tunnetusti yli 100 miljardia talletuksia pankeissa – Niillekin aletaan maksamaan korkotuottoa. Hyytynyt asuntokauppa osuu tietysti rakennussektoriin. Viikoittain saa lukea jonkun raksafirman konkurssista. Eniten rakennussektorilla on ottanut osumaan nimenomaan asuntorakentaminen. Viime vuosina erityisesti kerrostaloja on rakennettu ennätystahtiin nollakorkoja rohkaisemana ja kaupungistumisen megatrendin siivittämänä, mutta toistaiseksi sektorilla on edessä kaamea krapuula. Kuten tästä analyytikko -olli Koposen esityksen kuvaista näkee, rakennusluvat sukeltavat. Toipumista voi odottaa hyvällä säkällä ehkä ensi vuonna tai 2025. Suomessa rakentamisen osuus BKT on jopa 15 prosenttia, kun se on useissa euroalueen maissa keskimäärin pienemmässä roolissa. Rakentaminen ja rakennetun ympäristön ylläpito kattaa jopa viidenneksen Suomen 2,6 miljoonasta työpaikasta. Siten sektorin romahdus iskee talouteen kovimmin. Synkistelyä sektorista voi lukea kaikkialta, joten tarjoankin tässä vähän vaihtoehtona muutamia tilannetta loiventavia ajatuksia. Ensinnäkin koko rakennussektorin kokoon on noin 40 miljardia vuoden 2021 tilaston mukaan. Tästä uusien asuinrakennusten osuus on 8 miljardia, ja tuo 8 miljardia on noin 3 prosenttia Suomen noin 270 miljardia euron taloudesta. Vähemmän sykliset korjaus- ja infrarakentaminen ovat yli puolet potista. Toisekseen suomalaispankit ovat hyvässä kunnossa. Jos pankit olisi pulassa kuten 90-luvun lamassa, lainaaminen pysähtyisi seinään ja silloin velkavetoinen sektori kosahtaisi. Nyt pankeilla on varaa ottaa osumaa ja jatkaa talouden verisuoniin velan pumppaamista, mikä pitää pyörät pyörimässä. Ei pidä myöskään unohtaa, että Suomessa meneillään massiivinen vihreä siirtymä. Vaikka kaikki suunnitellut 140 miljardia euro investoinnit eivät tietenkään toteudu lähivuosikymmeninä, rakennetaan maahan vihreää energiaa ja kestävää teollisuutta miljardia edestä yhtä kaikki jonkun nuokin pitää rakentaa. Hommat eivät pysähdy kuin seinään, kun vihreän siirtymän investointibuumi jatkaa vääjäämätöntä etenemistään ruokkien taloutta. Ja joskus tuo nyt myymätön rakennuskantakin on todennäköisesti saatu myytyä ja sitten taas rakennetaan lisää asuntoja. Indresin sijoitusfoorumilla usein ajatuksiltaan yleistä mielipidettä kontraava nimimerkki pohjalla nekanosti hyvin esiin, miten raksasektori on nyt sijoittajien inhoama ja sieltä voi löytyä tilaisuuksia. En ole varma, onko jatkuvasta häseltämisestään tunnetut pulassa olevat Helsingin esteettistä ympäristöä laatikoillaan pilaavat SRV ja YIT hyviä sijoituksia edes nyt, mutta meidän sektoria seuraavalla analyytikolla Ollilla on osta suosituksia esimerkiksi Konstille ja Sitoviselle. Softatuotteita Raksafirmoille myyvä Admicom on myös poljettu pörssissä suohon, ja analyytikotteriikolla on siinäkin osta suositus. Sitä löytyy myös allekirjoittaneen salkusta tällä hetkellä. Vaikka sektori on nyt hirveä, paistaa aurinko joskus siihenkin risukasaan. Loppuu muutama sanoinen Suomen talouden pitkän aikavälin näkymistä. Pörssiyhtiöiden tuoton ja talouskasvun välillä ei ole kuitenkaan vahvaa korrelaatiota, mainittakoon se alkuun. Sen sijaan pörssiyhtiöiden tuloskasvu on sidottu niiden toimintatalouteen. Kuvitellaan vaikkapa Mordean niminen pankki, joka toimii luominimisessä taloudessa. Luomen BKT ei kasva. Koska BKT ei kasva, ei Mordea pysty kasvattamaan tulostaankaan. Sen sijaan Mordea maksaa koko tuloksensa omistajille osinkoin. Jos Mordea hinnoitellaan vaikkapa 10 kertaa sen tuloksen verran, saa sijoittajat 10 prosentin osinkotuottoa vuosittain. Hidas talouskasvu ei siis välttämättä ole sijoittajille katastrofi, mutta osakkeiden arvostus tuloskasvunäkymien uupuessa on toki paineessa. Suomen talouden pitkän aikavälin kuva on ikävä kyllä esimerkissä mainitun luomen kaltainen. Talous kasvaa, kun enemmän käsipareja tekee tuottavammin töitä, Suomen huimaa talouskasvua köyhistä oloista maailman kärkeä viimeisen sadan vuoden aikana, mistä voidaan muuten oikeasti olla tosi ylpeitä ja sitä pitäisi mun korostaa enemmän, voidaan selittää valtavilla satsauksilla inhimilliseen pääomaan eli koulutukseen, investoinnilla fyysiseen pääomaan sekä väen määrän lisääntymisellä. Kun koulutustaso kasvaa, osaa työntekijät käyttää hienompia koneita ja laitteita, joten niihin kannattaa investoida, ja näin yleinen hyvinvointi sen kuin paisuu tai paisui. Näistä tekijöistä kaikki näyttävät nyt heikoilta. Suomen työikäinen väestö, jos siihen lasketaan 15-64-vuotiaat, on laskenut jo vuodesta 2009 alkaen. Jos rimaa nostetaan 74-ikävuoteen, kääntyy työikäinen väestölasku vuonna 2021. Samalla koulutustaso on jatkanut heikentymistään. Kaikkein koulutetuimmat löytyvät 80 luvulla syntyneiden parista. Nuorempien ikäluokkien koulutustaso on sen sijaan alkanut laskea. Näiden näkymin inhimillinen pääoma lähtee kutistumaan 2040-luvulla. Kiinteän pääoman investoinnit, joihin nimestään huolimatta lasketaan nykyään myös aineettomat investoinnit kuten softa, ovat hidastuneet merkittävästi 90-luvun lamasta lähtien. Suomen talouskasvu siis tyssää, koska työntekijöitä on vähemmän kuin aiemmin, ja nuoret, jotka liittyvät työelämään, ovat osaamattomampia kuin eläkkeelle jäävät työntekijät, eikä maahan investoida riittävästi. Tilanne on turhauttava. Suomen pankin pitkäaikavälin ennusteiden mukaan Suomen talous kasvaa perusskenaariossa keskimäärin 1,2 prosenttia 2040-luvulle asti, minkä jälkeen kasvu putoaa puoleen prosenttiin vuosittain. Skenaarion oletuksena kuitenkin on, että poliitikot lisäävät satsauksia koulutukseen. Heikossa skenaariossa Suomen talous kääntyy pysyvälle laskutrendille 2040-luvulla, mikäli mitään ei tehdä. Olisi mielenkiintoista nähdä analyytikoiden ikio-optimistisissa ennustemalleissa oletus, että perusfirman liikevaihto laskee itse vuodesta toiseen. Nyt se on pelkkä ajatusleikki, mutta Suomi-sidonnaisille firmoille se on nykymenolla. Kohta perusskenaario, kun kokonaistalous, mistä firmat repivät myytinsä, kutistuu. Pitkän aikavälin ennusteet on tietysti epätarkkoja. Kääntämällä koulutuksena investointien suunnan, Suomen talous pystyy paljon parempaan. Runsaampi työperäinen maahanmuutto voi kääntää väestökehityksen. Vihreät investoinnit ja energiaomavaraisuus tekevät Suomesta houkuttelevamman investointikohteen. Nämä teot vaativat kuitenkin päättäväisiä toimia poliitikoilta, samalla kun kestävyysvajattakin pitäisi tilkitä umpeen. Sisukkaat suomalaiset ovat kuitenkin ennenkin saaneet laivan käännettyä selkäseinaa vasten tilanteissa, joten ainakin itse pysyn optimistisena Suomen pitkäaikavälin kehityksen suhteen. Inderes.fistä löytyy paljon sisältöä Inderes päivän muodossa, kuten makrokatsaus sekä Saulin vilkaisu varainhoitosektoriin. Kiitos videon katsomisesta ja muistakaa toki myös lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.